Aika syöttää krokolle vähän turisteja. Mistä tiedät, että se on krokotiili? Voisi olla alligaattori, kaimaani tai gaviaalikin. Minä sitten inhoan eläimiä, jotka näyttävät samalta, mutta niillä on eri nimet. No joka tapauksessa meidän pitää pistää läski tummumaan. Mitä? Pitääkö minun mennä solariumiin? No Guru oli kävelyllä, mutta sitten paikalle tuli turistilauma ja he alkoivat ottaa heistä valokuvia, koska haluavat muistoja paikallisista alkuasukkaista. Miten se tähän turistien viskomiseen liittyy? No sitten Kurppa lähti juoksemaan tänne päin. Ja sitten sinun pitää napata ne turistit ja heittää tuon kitaan ja hyvällä tuurilla se syö ukan. En tajunnut, mutta kuulostaa hyvältä. Valokuvia! Pysähdy! Raps. Kuvia! Filmi loppui. Ei! Okei, Murray. Sieltä tulee uka, jota kantaa Neocortex. Ai ei kannakaan, se on vaan joku häiskä. Voi hiton hitto! Aina se vain pakenee. Mistä lähti oot paineet? Ai niin, viime torstaista unohdin. Ai hitto, millainen pääsärky minulla on. Johtuuko se siitä, että ei ole liikaa ponua? Kauhea krapula. Joka tapauksessa on aika aloittaa operaatio ukan tuhoamiseksi. Ja sen nimi on hienosti Nuppineula. En kyllä tiedä, mistä se nimi tulee, mutta keksin vain. Guru seisoo hyrrakopterin alla, kun hyrrakopteri lentelee. Hei, kuka otti nämä kuvat? No ihan typeriä. Minä? No joka tapauksessa. Sitten, katsokaa, tässä on Murray. Murray on ainoa tarpeeksi lihava, niin kuin näette, joka voisi tuhota ukan hyppäämällä sen päälle. Sivelemme Murrayn radioaktiivisella hillolla, jotta hän hohtaa, jotta uka tulee paikalle. Uka räspittää hohtamisesta. Ja sitten isomahainen Murray putoaa. Niillä päästään irti. Ja sitten me juoksemme rekalle. Onks toi Karmelitta tuolla? Ei. Katsokaa tarkkaan. Näin lihava hän on. Guru, näetkö tuon hyrrakopterin? Hyvä, sillä saat todistaa, kun se tuhoutuu. Täällä minä olen. Ai, älä herra jestas huuda, päätä särkee. Sly, mitä sä teet? Kahtelen, kun Karmelta tallustaa. No voi hitto! Siinä mitä hittoa oo. No en minä halua, että Pollari pilaa minun 8 tuntia suunnittelemani operaation. Minä tulen, mestari Kurppani! Karvahäntä! Onko minulla hieno kasvonaamio? No ei todellakaan. Senkin pesukarhu! Vielä rumempi. Sly, mitä sä kattelet? Oho, vaikuttaa siltä, että Karmelittalle on tullut kasvupyrähdys. Hänhän kasvaa isoksi kuin King Kong. En voi solta tunteitani. Oliko tuo pakollista? Juokse nyt vaan. Pakoon. Juostaan! Jättirekalla. Minulla on rekka kainalossa. Mistä
Mistä saa tuollaisia jättiläisrekka-unileluja? Voi herra jestas, kuinka iso se onkaan! Hyvät herrat, vaikuttaa siltä, että Ayers Rock on muuttuaksessa täydelliseksi helvetiksi. Käyremmässä repimässä uka irti. Ja mitä muka, palotikkailla vai? Mistä sä sen tiesit? Se on joku ennustaja tai jotain. Vähän luulen, että karmelitasa ei ole palotikkaita, mutta kannattaisi kokeilla kiivetä housuja pitkin. Et tyhmempää sitä keksinyt. Mitä Pentiltä muka voisi odottaa? Muistatko Saksan tapauksen? Istuit pentin päälle. Niin, emmekä löytäneet häntä 3 viikkoon! Niin. Se oli hupalsi! Gorilloja Australiassa? Oi he. Kuka kiipeilee kengännauhella? Kutittaa. Se on varmaankin pussimäyrä. Oi! Lähtee se. Lähden lentoon! Astuin paskaan. Karmelita makasi maassa pyörtyneenä sillä välin, kun me tuijotettiin sitä ja sitten, kun sillä oli housut revennyt takapuolesta. Juu, sillä oli hauska kameramatti siellä kuvia. Joo, tässä muutamia. Oi, toi on kyllä niin hyvä. Ja toi on vielä parempi. Ja tosta saisi hyvän passikuvan. Ja oi, toi on hyvä, joo. Mutta Guru liittyy meidän koplaamme. Ei niin kuin Bentley sanoisi, että hän liittyy meihin. Hän ei todellakaan liittynyt meihin. Kurppa levitti kätessä ja se haisi aika kamalaa. Karmelita heräsi siinä samassa pierollisuuksessa. Ja huomasi meidät ja sitten me otettiin litovat. Mä annoin sille mun vyösolien, jossa oli kirjoitettu tekstiä. Guru pieras ja Möri katkas sen olkapään. Ja laittoi kaikki pepöt yhteen. Ja sitten lähtee. Voin Möri ymmärtää Gurua. Voi hitto, älä tule siihen viereen piereskelemään. Hyi, yäk!